Enkerud. Väyrynen. Väyrynen pelaa Hännisellä. Nyt on Hännisellä jalka vapaana. Sieltä lähtee keskitys siihen etulpa tuntumaan. Enkerud pääsee puskemaan, mutta puskee kuitenkin maalin ohi. Norjalainen tällä kaudella 3 maalia iskenyt. VPS maalivahdeista hänen Rasmus Leislahti on siis sivussa. Hänen kautensa on ohi. Nyt Chikalelta loistava syöttö Baskiroville, mutta loistava on myös. Ei se Markutsi torjuta uudestaan. Baskirov hakee vielä saksi potkulla, mutta senkin Kristanen ja Markutsi selvittää. Siinä nähtiin nyt kuitenkin loistava tarjoilu Alfi Chikalelta. Baskirovin olisi ehdottomasti pitänyt pystyä laittamaan pallo siitä verkkoon. Mutta Vahtera. Hyvärinen. Uudestaan Vahtera nostaa boksiin. Hyttönen pääsee tähän ja yrittää jatkaa päällään, mutta haukiojan kautta pallo menee sivusta yli. Nyt pääsee Vertti Hänninen murtautumaan boksiin. Laukoo ja laukoo Kristani Joontoon! Volta-areena räjähtää, kun Vertti Hänninen siirtää kauden toisella osumallaan Knistanin tässä sen 100-vuotisjuhlaottelussa 1-0 johtoon. Tässä nähdään tilanne uudestaan. Enkerud pelaa hyvin sieltä välistä Hänniselle, joka nousee, ja nyt on myöskin sanottava, että aivan liian pienestä kulmasta tämä painuu verkkoon. Ja kyllä Teppo Marttinen sen myöskin tietää, että tämä olisi pitänyt ottaa, mutta tästä kuitenkin Knistanen jatkaa vaparilla ja pallo pomppii aina boksin rajalle. Jeremenko. Jeremenkon keskitys ja nyt revitää Tim Väyrynen kentän pintaan ja se on ehdottomasti rankkarin paikka. Kaksin käsin pitää Martti Haukioja kiinni Tim Väyrysestä. Eikä Haukiojakaan tätä hirvittävästi protestoi, tietää, että tämä on selvä juttu. Tässä nähdään uudestaan. Loistava Jeremenkon nosto. Reitalalta tulee lupa. Väyrynen vielä käyttää aikansa. Lähtee sitten vauhtiin ja laukoo pallon verkkoon. Kristanen johtaa 2-0. Tim Väyrysen kauden toinen maali. Martti Haukioja joutui Väyrysen repimään boksissa nurin. Nyt sitten erikoistilanne. Nosto tulee sinne boksiin ja sieltä pääsee nähdäkseni Jaapu puskemaan, mutta ei saa kuitenkaan puskettua kohti maalia. Sieltä tulee merkkiä omille ja sitten lähtee Hännisen pallo. Tulee sinne taustalle. Nyt tulee Marttiselta myöskin hyvä torjunta. Pettersson pääsi sieltä puskemaan, mutta Marttinen pitää maalin puhtaan. Tässä nähdään uudestaan. Sikalen kulma tulee sinne taustalle. Justiniana puskee keskustaan ja nyt Ahiaapu laukkuu, mutta Markutsi jälleen loistava torjunta. Markutsi nyrkkeilee uudestaan, selvittää tämänkin. Ja Knistanin kotiyleisö lähtee USA-huutoihin näiden torjuntojen myötä. Markutsi ottanut tänään kyllä pari aivan loistavaa. Nyt olisi myös Knistanin saatava sitä omaa pallollista peliä jälleen rullaamaan. Jos se joutuu koko jakson ottamaan vastaan, niin pitkät minuutit ovat edessä.
Väyrynen. Heiskanen. Remenko kantapäällä Heiskasella. Heiskaselle upeasti jälleen. Heiskanen hakee omaa ratkaisua. Sitten Keruudon paitsi, jossa kuitenkin. Olipa hieno laukaus aivan sinne maalin kattoon. Mutta paitsi se on. Ja Enkerud näytti, että ehkä tämän verran. En tiedä mitä pituutta siinä näytti, mutta jotain hyvin pientä. 26-vuotias Henrik Ölander kauden 11 otteluunsa kehiin. Jeremenko nosto boksiin. Marttinen ei osu palloon! Ja näin se on verkossa taas! Jonas Enkerud! Ja Knistan 3-0 johtoon! Norjalaisen kauden 4. maali. Ja jälleen siellä BPS-boksissa tapahtuu jotain kummallista. Marttinen tulee ulos maalitaan, yrittää nyrkkeillä, mutta ennen kuin pääsee palloon, niin Haukio ja puskee pallon suoraan Enkerudille. 73. Tällä kertaa pelataan lyhyenä. Sieltä tulee nosto boksiin ja 4-2-4. Nyt tulee sitten Knistan Jeremenko. Aivan maaginen syöttö jälleen. Ja sieltä tulee Latonen, mutta laukoo ohi. Maalipotku VPS:lle. Mutta katsokaa, mistä välistä Roman Jeremenko saa tuon syöten perille. Usko nousee maalin yli. Näin soi Oliver Reitalan pilli. Knistan voittaa 100-vuotisjuhlaottelunsa. Lukemiin 3-0. VPS kaatuu 0-pelillä isossa ottelussa, ensimmäisessä ottelussa Bolt Areenalla. Se on ensimmäinen kotiottelu tuon karmean tulipalon jälkeen Knistanille. 100-vuotisjuhlaottelu. Ja se ei olisi voinut päättyä paremmin.